Jaakobin sirkus on tamperelainen nykysirkus, joka oikeastaan kiertää ympäri Suomea. Meillä on pari erikokoista telttaa, eli niillä kierretään ja esiinnytään Suomessa isommilla ja pienemmillä paikkakunnilla ja viedään nykysirkusta eri puolille ja sen lisäksi tarjotaan yrityksille erilaisia palveluita, että ohjelmapalvelut tai kaluston vuokraus tai ihan asiantuntijapalvelut sirkukseen liittyen ja myydään tuotantopalveluita sitten vielä sen lisäksi niin muille ryhmille. Jaakobin sirkus on ihan mielenkiintoinen keissi tavallaan Luovan Tampereen historiassa. Taisi olla vuosi 2008, kun Petteri Jakobson otti yhteyttä meihin ensimmäisen kerran. Ja nyt jälkikäteen voidaan todeta, että Petteri on itse asiassa yksi niistä esimerkkeistä, joka on käyttänyt Luovan Tampereen palveluista aika montaa. Luovalta Tampereelta tuli ensinnäkin tukea siis sille, että pohdittiin sitä niin kuin ajatusta siitä ja mitä se nyt sitten voisi olla. Ja heiltä tuli suuresti niin kuin henkistä tukea ja sitten myös niin kuin tämä rahallinen tuki, mitä se heiltä saatiin, niin se kyllä auttoi ja niin kuin oikeasti mahdollisti sen, että on oma sirkus eikä se vaan jäänyt haaveeksi. Aitomedia on sisältö- ja televisioyhtiö, joka tekee televisio-ohjelmia sekä Suomeen että ulkomaille. Luova Tampere on ollut meille mahdollistaja. Se on ollut sellainen, että ilman sitä me tuskin oltaisiin lähdetty nostamaan meidän standardeja sille tasolle, mille me ollaan saatu nostettua. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että me ollaan otettu aika vahvoja, isojakin riskejä siinä, että me ollaan lähdetty kansainvälistymään. Ja nyt me toimitaan aidosti kansainvälisesti, kansainvälisessä toimintaympäristössä meidän kansainvälisten yhteistyökumppaneiden kanssa. Luova Tampere on ollut erinomainen hanke sen takia, koska siinä on panostettu yrittäjiin, sellaisiin innostuneisiin yrittäjiin, joissa kaupungin tämä hanke on nähnyt oikeat kasvupotentiaalia. Eli tähän ei ole tehty vain turhia kehikkoja tai hankkeita tai rakennelmia, vaan tämä on ollut aidosti sellainen, joka on auttanut yrittäjiä kasvamaan. Esimerkiksi meidän tapauksessa meidän liiketoiminta on mennyt ihan eri tasolle ja tämä on ollut yksi niistä mahdollistajista tässä. Se mitä tulevaisuudessa, niin mä toivon, että tällainen ajattelutapa jatkuu. Eli panostetaan yrittäjiin, panostetaan sellaisiin kasvuympäristöihin, joissa voi oikeasti tehdä luovassa teollisuudesta järkevää bisnestä. Ja sehän on se, mikä voi olla tämän alueen ihan merkittävä elinkeinoveturi, luova teollisuus. Eli siis jos vaan oikein pelataan, niin tästä voidaan tehdä 5 vuodessa Göteborg ja 10 vuodessa Suomen Hollywood.